Tervetuloa tänne Finvac-webinaariin nykyaikaisten toimistorakennusten haasteet, vaihtelevat käyttöasteet ja toimiva sisäympäristö. Mun nimi on Panu Mustakallio ja mä oon Aalto-yliopistosta ja Haltonilta, eli mä toimin Aalto-yliopistossa työelämäprofessorina LVI-tekniikan alueella. Ja samaan aikaan myös Finvacin hallituksessa on jäsenenä. Eli meillä on tänään hyvin mielenkiintoinen webinaari, jossa on 3 erittäin sanotaan eri alueelta aiheeseen liittyen asiantuntijoita esittelemässä ja jolla on pitkä kokemus omilta alueiltaan. Ja he kaikki tulee esittämään oman esityksensä ja sitten yleisöllä on mahdollisuus laittaa kysymyksiä ja myös he tulevat esittämään omia näkemyksiään liittyen tähän aiheeseen nykyaikaisten toimistorakennusten haasteet. Mennäänpä eteenpäin. Eli tässä webinaarin esittelyssä oli seuraavat 3 ihan keskeistä asiaa, jotka on ollut julkisuudessakin esillä liittyen toimistorakennusten haasteisiin. Ja tässä on tapahtunut tosi hiljattain ihan merkittävää muutosta sen puoleen, että itse asiassa covidin jälkeen, josta me ei olla vieläkään tietenkään päästy eroon, niin hybridityö on toimistorakennuksissa lisääntynyt merkittävästi. Ja kuten kaikki tietää, niin silloinhan meillä tulee ihan mielenkiintoisia haasteita ja ongelmia ja mahdollisuuksia, miten työtä järjestetään, miten rakennuksia käytetään. Eli käyttöasteet vaihtelee, ne mahdollisesti pienenee, jos ne on suunniteltu aikaisemmin ennen covid-aikaa. Ja silti, kun me halutaan saada ihmiset toimistorakennuksiin, niin me ilman muuta halutaan luoda entistä paremmat ja entistä paremmat myös hyvinvoinnin kannalta työskentelyolosuhteet ja tehdä se vielä energiatehokkaasti, hiilineutraalisti ja kaikkea sellaista. Ja nyt kun puhutaan myös toimistorakennuksista, niin usein tänä päivänä puhutaan monitilatoimistoista, eikä miten saadaan nimenomaan sitä työtä, ihmisten hyvinvointia, eri toimintoja toimistorakennuksissa toimimaan kaikkein parhaimmalla tavalla. Tässä on meidän tämän päivän ohjelma, eli meillä on ensinnä kiinteistöomistajan näkökulmia ja myös kehitystarpeita. Eli Pasi Pipatti Senaatti-kiinteistöltä, mulla on kohta semmoiset pienet esittelykalvot esiintyjistä. Sen jälkeen on hyvinvointiin liittyen. Meillä on juurikin kohta puoliin päättyvässä oleva hyvinvointiin monitilatoimistoissa keskittyvä hanke, joka aloitettiin ennen covid-aikaa itse asiassa, ja josta voidaan kuulla mielenkiintoisia havaintoja ja löydöksiä. Meillä on Valtteri Hongisto Turun ammattikorkeakoulusta, ja sen jälkeen mennään yhteen talotekniikan osa-alueeseen valaistukseen, ja meillä on Henri Juslein Helvarilta kertomassa, miten itse asiassa edistyksestä ohjataan valaistusta ja yritetään saada se mahdollisimman käyttäjän tarpeen mukaisesti tehtyä. Sitten meillä on vielä ihan pieni paneelikeskustelu ja myös yleisön kysymyksiä. Mä kannustan, että laittakaa niitä sinne chattiin ja myös voi, en tiedä onko tässä mahdollisuus avata linjaa, meillä on melko paljon osallistujia, mutta ainakin chattiin laittakaa ihmeessä niitä. 10.30 on tarkoitus päättää. Ensimmäisenä meillä on Pasi Pipatti. Monet tuntee Pasin, hän on merkittävästi ollut esillä eri tilaisuuksissa. Eli hän on erityisasiantuntija Senaatti-kiinteistöltä ja hänellä on kiinteistöhoito, energiatehokkuuden sisäilmaston selostustuuden kehittäminen ja talotekniikka vastuualueella. Ja tosiaankin hän on
jo parikymmentä vuotta ollut tällä alueella sekä aikaisemmin suunnittelussa, että saadaan hyvää näkemystä tähän tilanteeseen ja mahdollisuuksiin. Ja myös mukana tämmöisissä alan järjestöissä. Toisena puhujana meillä on Valtteri Hongisto. Varmaan aika monet tuntee myös Valtterin, eli edelleenkin pitkäaikainen akustiikan tuntija. Ja hän on tekniikan tohtori Aalto-yliopistosta ja myös dosentteina, ja tuolla on myös ympäristöpsykologian dosentti, eli Turun ammattikorkeakoulussa on nykyään myös hyvin paljon tähän niin kuin psykologian painotusta ja myös lämpöolosuhteisiin ja tämmöiseen, että se kaikki osa-alueet on ollut tässä tutkimushankkeessa, josta Valtteri kertoo. Ja tässä on näitä osaamisalueita hänellä, eli hyvin monialaisesti on perehtynyt tähän alueeseen. Ja viimeisen puhujana meillä on Henri Jusslén. Hän on tosiaankin Helvarilla ja pitkällä kokemuksella 11 vuotta fokusoitunut valaistukseen. Ja tosiaan siellä on valaistuksen lisäksi on niin kuin valaistuksen ohjaus. Valaistushan on siitä mielenkiintoinen, että kaikki huomaa heti, jos valot ei syty. Mutta siinä on myös paljon muuta, millä vaikutetaan ihmisten hyvinvointiin ja kaikki tämä kestävästi ja energiaa säästäen. Eli sen tyyppisiä ratkaisuja, joihin Henri on keskittynyt. No niin, eli mennäänpä sitten ensimmäiseen esitykseen ja mä annan nyt puheenvuoron Pasille. Pasi, ole hyvä. Kiitoksia ja hyvää huomenta minunkin puolesta. Laitetaan täältä esitysjakoon ja esitystilaan vielä. Tosissaan kertoilen nyt sitten omaan kokemukseen pohjautuen ja tietysti Senaatti-kiinteistöjen kokemukseen pohjautuen toimistorakennusten taloteknisiä asioita ja havaintoja. Niin kuin tuossa tuli ehkä mun esittelyssä esille, että on ollut pitkään sekä suunnittelemassa näitä talotekniikkaa erilaisiin rakennuksiin ja nyt ollut rakennuttamisen parissa. Olen Senaatissa alkuun toistakymmentä vuotta ehkä pääsääntöisesti rakennushankkeiden rakennuttamistehtävissä ja nykyään on kokonaan oikeastaan ylläpitopuolella. Siinä mielessä tämä kaari on oikeastaan käyty läpi että on kummastakin näkökulmasta paljon kokemusta aiheesta ja ehkä siinä mielessä täällä sitten aina neuvoo muita ja kertoo, miten pitäisi tehdä, mutta en tiedä, osaako itse vieläkään sitä arjessa aina soveltaa, mutta tässä on paljon tullut havaintoja näistä aiheista, mitä voitaisiin ehkä vielä vähän parantaa. Ihan lyhyesti Senaatti-kiinteistöistä. Meillä on siis valtion kiinteistökanta pääosin on Senaatti-kiinteistöjen hallinnassa. Nykyisellään meillä tuli tuommoinen pieni organisaatiomuutos, että nykyisellään muodostetaan puolustuskiinteistöjen kanssa konserni ja meillä on noin 8600 rakennusta, joista noin puolet on puolustusvoimien rakennuksia ja toinen puoli on sitten varsinaisesti Senaatti-kiinteistöjen puolta, eli kaikenlaista muuta valtion tilakantaa. Noin 100 000 käyttäjää, joista käytännössä suurin osa kuitenkin työskentelee sisällä työskennellessään toimistotiloissa, että siinä mielessä on aika paljon toimistotilalla merkitystä valtion työntekijöiden hyvinvoinnille ja toisaalta työn sujumiselle. Mutta ehkä nyt Senaatti-esittelystä ei sen enempää. Niin ehkä tämä nyt sitten, meillä on jonkin verran tietoa meidän toimistojen käytöstä ja sen käytön muutoksesta. Ja pelkästään tämä pandemia ei toki ole ainoa, mikä on ajanut tätä muutosta, vaan me ollaan tietysti oltu Senaatti-kiinteistöt aktiivisia ja valtio ylipäänsä työnteon tapojen kehittämisessä. Ja silloin kun itse tulin 2005, niin ehkä silloin pääsääntöisesti vielä keskimääräinen valtion työntekijä oli 804 omassa huoneessaan töissä ja oli poissa sieltä lähinnä työmatkojen ajan ja joidenkin kokousten ajan, mutta oli hyvinkin niin kuin yleistä, että ei juuri liukunut se työaika eikä toisaalta ollut mitään muita työmuotoja kuin mennä sinne toimistolle ja avata se pöytäkone ja tehdä siinä se työnsä ja lähteä sitten illaksi kotiin. Ja sitten tämä on muutamien välivaiheiden kautta muuttunut tilanne sellaiseksi, että nykyisellään ollaan lähes pääsääntöisesti toimistomaista työtä tekevät valtion työntekijät, niin tällä hetkellä
käsitykseni on se, että enemmän tehdään etätyötä kuin läsnätyötä. Tuossa oli noita välivaiheita, joissa tuli monitilaympäristöjä ensin nimetyillä työpisteillä. Sitten tuli tämmöiset juoksupaikat, tai miksi niistä kutsutaan, että sitten aamulla sai valita sieltä parhaaksi katsomansa paikan. Ja siihen on käytetty paljon aikaa näiden ympäristöjen suunnitteluun niin, että ne tukisivat työntekoa. Ja siellä on erilaisiin työtapoihin liittyviä erilaisia tiloja. Ja nyt on viimeisin muoto, jota nyt lähdetään edistämään, on tämän vähäisten käyttöasteiden takiakin on se, että lähdetään siitä ajatuksesta, että jatkossa nämä toimistomaista työtä tehdään sitten paikkakunnilla tämmöisissä hubeissa, jossa on yhteiset työtilat niin, että valtion eri virastot käyttää samoja monitilaympäristöjä aina kun se on mahdollista. Ja toisaalta myös kansalaisten kannalta niin asiakaspalvelupisteet keskittyy sitten näihin tiloihin. No sitten teknisesti se tarkoittaa sitä, että tilat on erityisen muuttuvalla käytöllä ja on vaikea ennustaa, mitä siellä huomenna tapahtuu ja ylihuomenna. Tämä on tietysti oikeastaan juuri tämän seminaarin kannalta niin kuin mielenkiintoinen kehityskulku ollut. No sitten se toinen juttu, jos ajatellaan kuin rakennuksena noita tiloja, niin meilläkin usein puhutaan omassa kielenkäytössä, että on päiväkäyttöisiä rakennuksia ja sitten on jatkuvakäyttöisiä rakennuksia. Mutta asia ei lähes koskaan ole näin yksinkertainen, että hyvin harvoin on sellaista rakennusta, joka olisi aina samanlaisella käytöllä 8000 tuntia vuodessa, vaan on paljon taloja, jotka pääsääntöisesti on ehkä jostakin aktiivisin aikaa 9–3 ja ehkä 7–17 on sitten kohtuullisesti elämään siellä. Mutta sitten on paljon sellaisia taloja, jotka on osittain aina käytössä. Sitten niissä voi olla tiloja, jotka voivat olla joskus virka-ajan ulkopuolella käytössä. Ja sitten on ehkä niitä hyvin harvoja rakennuksia, jotka on ihan oikeasti koko ajan täydellä käytöllä. Ja tietysti tämä on sitten haaste, kun rakennuksia suunnitellaan ja toisaalta ehkä käyttöäkin suunnitellaan. Ja niin kun tekniset henkilöt miettii, miten talotekniikkaa käytetään, niin saada selville se ensin rakennushankkeessa sen takia, että pystytään sitten suunnittelemaan talotekniikkaa ja itse rakennus niin, että se sitten elää sen tilankäytön mukaisesti. Niin se, että se tosissaan kaikkien suunnittelujen suunnittelijat saa sen tiedon. Tietysti eihän se tilan käyttäjäkään tiedä, mitä siellä 5 vuoden päästä tapahtuu. Eli siinä tämä muuntojoustavuuden miettiminen, että on selvää, että se tulee muuttumaan se käyttö sitten myöhemmin. Ja sitä kautta se talotekniikka tulee sitten jakaa semmoisiin vyöhykkeisiin ja palvelualueisiin, jotka sitten mahdollistaa näitä muutoksia. Mutta en tiedä, onko tämä semmoinen ala, jota on varsinaisesti opetettu koulussa tai onko siihen hyviä käytäntöjä, että itse olen kokenut, että tämä on vähän semmoinen vaikea osa-alue ollut suunnittelijoille kuin sitten meille rakennuttamisen puolella oleville, että selittää tämä asia ja muuttaa se sitten käytännönläheiseksi ratkaisuksi. No sitten jos mennään tähän itse talotekniikkaan, niin sitä nyt jakaamaan niin kuin kahtia tätä, mitä viestiä, jota tässä kertoo, niin hyvät sisäolosuhteet kyllä toteutuu näissä, että enemmänkin on ehkä semmoinen yliolosuhdeongelma, että koska pääsääntöisesti talotekniikka ei jousta sen monitilaympäristössä niin tehokkaasti sen tilankäytön mukaisesti, kun se ehkä nyt teoriassa pitäisi joustaa. Eli siellä on yleensä sisäolosuhde vaatimuksiin nähden ilmamäärät on merkittävästi korkeammat, koska ne on meillä nyt ylipäänsä mitoitettu. Monasti toimistotiloissa oli ennen ainakin usein oli 2 litraa neliölle, jos se oli 1,5 joskus määräyksissä. Ja silloinkinhan siinä oletetaan usein, että se on mitoitusperusteen se, että kaikki tilat on täydellä käytöllä. Ja nyt kun käyttöaste, jos on vaikka puolet tai 25%, niin siellä on helposti tupla ilmanmäärä tai 4-kertainen henkilömitoitukseen nähden. Eli ilmanmäärät on hirmu hyvät ja suuret, jos ajatellaan vain ihan puhtaasti hyvinvointia. Ja lämpötilaolosuhteissa saattaa usein täyttyä suurin osa vuodesta jo pääsi 1 vaatimukset. Että kyllä meillä hirmu hyviä tiloja Suomessa, varmaan kaikilla rakennuttajilla on noita toimistotilojen talotekniikka on tehty niin, että hirmu hyvät olosuhteet siellä täyttyy. Et enemmän on ehkä semmoisia havaintoja meilläkin, kun meillä on kohtuullisen hyvin dataa toteutuneista sisäolosuhteista. On monesti ehkä ennenkin sanonut, että meillä on havaintoja siitä, että voi olla taloja, jotka on kesäaikaan kylmempiä kuin talvella. Niin silloinhan voisi ajatella, että silloin kyseessä on jonkinlaisen yliolosuhteen tuottamista ja kesällä tulee
esimerkiksi asiakastyytyväisyyskyselyssä palautetta on saman verran tullut kylmyydestä kuin kuumuudesta. Eli kyllä näissä sitten moderneissa taloissa on pystytty luomaan sellainen tilanne, että siitä olosuhteita pitää niin myös hillitä näiden tekemistä, jotta viihtyisyys on parhaimmillaan. Ja näitä on pyritty nyt sitten monitilaympäristöissä ratkaisemaan niin, että tehty esimerkiksi erilämpöisiä vyöhykkeitä sinne, vaikka niin, että auringon puolella pidetään lämpöisempää vyöhykettä, sitten ehkä siellä pohjoisen puolella viileämpää ja pyritään se viestimään käyttäjille. Mutta ehkä niissä on tiettyjä haasteita, että monitilaympäristössä on moni muukin peruste valita se työpiste. Et siellä on erilaisia hiljaisen työn vyöhykkeitä, meluavattuja tai miksi sitä kutsutaan vuorovaikutuksen vyöhykkeitä ja muuta. Et se tietysti ajatus on, että ei sitä niin energiatehokkuuden takia sitä työpistettä valita tai ehkä sisäolosuhteen, vaan enemmän se on tämmöinen toiminnallinen peruste. Et se ehkä vähän rajoittaa sitä, että ei ehkä tilasuunnittelijat halua, että sitä pelkästään talotekniikan takia valitaan työpistettä. Et siinä on, ehkä se on just tämä pointti tässä koko tilaisuudessa ja esitelmissäkin, että se asettaa ehkä meitä niin ajattelemaan jotenkin vähän uudestaan näitä muutojoustavuutta ja säädettävyyttä. Ja sitten koko ajan se on käytön aikana taas muutoksessa, että tämmöinen monitilaympäristö tahtoo elää aika nopeasti ja meilläkin se on, että jos peruskorjausväli rakennuksella on 40 vuotta, niin se käy aika monta uudistusta siinä matkalla, niin jos ajatellaan ihan kalustuksesta lähtien ja tilankäytöstä, tilajaosta, sitten siitä, että kuka sitä käyttää ikään kuin meidän vuokralaisista sitä tilaa, niin kyllä ne yllättävän usein elää. Ja sitten se perustekniikkaa ei yleensä lähdetä uusimaan siinä, että ilmastointivyöhykkeet ja muut, niin harvoin niihin pystytään kovin suuria muutoksia näissä muutoksissa tekemään. Eli se pitää pystyä tekemään sitten kerralla, kun tehdään tämmöinen isompi korjaushanke, niin pystyy sitten sitä tulevaisuutta ennustamaan niin, että siellä on mahdollisuus tehdä näitä tilamuutoksia sitten niin ja pystyy sitä tekniikkaa sitten tekemään joustavaksi. Et niitä on hyvin vaikea sitten tilanmuutosten yhteydessä lähteä rukkaamaan, jos se perustekniikka on vähän niin kuin kärjistään, että on yksi ilmanvaihtokone ja se palvelee kaikenlaisia tiloja ja kerroksia ja ilmansuuntia, niin ei se siitä niin kuin ihan helpolla enää sitten taidun jälkeenpäin. No sitten se toinen puoli tässä on tietysti, että talothan ei ole koskaan rakennettu energiansäästöä varten, vaan nimenomaan sitä käyttöä varten. Mutta toki meillä on nyt ollut viime aikoina monta syytä säästää energiaa ja aina on resurssien tuhlaamisessa ei tietenkään mitään järkeä. Et ehkä tuo havainto, että rakennukset kuitenkin käyttää ainakin vähän yleistettynä enemmän energiaa silloin, kun niitä ei käytetä yhtään mihinkään kuin sitten käytön aikana. Eli ne on meilläkin tuommoinen keskimääräinen toimistotalo, niin se on hyvin helposti ainakin 6000 tuntia vuodesta odottaa vaan, että sinne tulisi joku. Ja siinä aikana kuluu suurin osa siitä energiasta. Ja sitten ne on, laitoin tuohon sulkuihin, osittain käytössä noin 2000 tuntia vuodessa. Eli kun me lasketaan niitä käyttöasteita, niin nehän lasketaan vaan tuosta 2000 tunnista. Et jos on siitä neljänneksen käytössä, niin joku matemaatikko voi laskea paljon, kun se on koko vuoden tunneista käytössä. Tämä olisi tämä tilan käytön ulkopuolisen ajan toiminnan suunnittelu ja suunnitteluvaiheessa hankkeessa. Niin ainakin silloin, kun oli suunnittelija, niin tällaista ei puhuttu yhtään mitään. Voi olla oma heikkoutta tai silloin oli mitä hankkeita nyt ikinä olikaan, niin tästä nyt ei kyllä hirveästi ollut tälle aikaa uhrattu. Vaan niin kuin tuossa alussa tässä Rialla on kirjoittanut, niin mitoitettiin erilaisia huipputilanteita. Lämmityksen, jäähdytyksen ja sitten tilankäytön huipputilanteet mitottiin nuo talotekniset järjestelmät ja varmaan edelleenkin tietysti mitottaa ja pitääkin mitottaa. Mutta suunniteltiinko koskaan välikausia, suunniteltiinko koskaan sitten minimitilannetta, eli sitä, että talo on odottamassa seuraavaa aamua esimerkiksi viikonlopun yli, niin yleensä ei suunniteltu. Totta kai nyt jossain määrin, mutta jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin ei se kovin kummoinen mitoitusperuste ollut. Eli voisi vähän niin kuin popularisoida tähän lausunnon, että sitä aikaa, jolloin kuluu suurin osa energiasta, niin sitä ei nyt oikein suunniteltu mitenkään. Se nyt sitten varmaankin ylläpidon aikana sieltä ajettiin jotain järjestelmiä sitten silloin se organisaatio, jolle se talo sitten meni, niin käytti sitä sitten miten käytti. Että tämä on ehkä semmoinen asia, jota elinkaarisuunnittelusta kun puhutaan, niin sillä ehkä tarkoittaa vähän eri asiaa. Mutta ehkä mä itse haluaisin tuoda tähän suunnitteluun ja rakennuttamiseen sitten elinkaaren myös tässä mielessä, että
sen talon niin kuin elämää suunnitellaan näinkin, ei pelkästään sitä, että miten se luonnonvaroja käyttää tai materiaaleja käyttää sellaista elinkaarta, vaan myös tätä, että miten se viikosta toiseen, normaali viikon vaikka kalenterissa, niin eri vuoden aikoina, niin miten se nyt ihan oikeasti on ajateltu toimivan. Ja miten me saataisiin ajettua esimerkiksi viikonlopuksi sieltä kaikki mahdolliset lainausmerkeissä turhat energiavirrat pois. Niin se on yllättävän pieni edelleen myös meidänkin rakennuksessa se kulutusero, mikä siellä on yöllä ja päivällä. Tämä ei niin missään tapauksessa ole optimaalinen tilanne. Sitä tuntuu olevan yllättävän vaikea vielä välillä selvittää, että mitä kaikkea siellä tapahtuu oikein yöllä, mutta yllättävää kyllä, niin se on hirmuisen huonosti reagoi näihin. Mutta sitten vielä se, että tietysti käytön aikana se toi 2000 tuntia, niin silloinkin se on aika vaikeaa tuommoisessa, ja vaikka nyt olisi ne yksilötyöhuoneet, niin sitä on pidetty liian pienenä vyöhykkeenä tehdä ilmanmääräsäätöisiä järjestelmiä. Mennään tähän ilmanvaihtoon, niin tosissaan se monitilatoimisto voi antaa myös mahdollisuuksia, tietysti jos se on selkeitä alueita, joita voitaisiin ajaa kuormituksen mukaisesti, mutta ehkä ne on aika eläväisiä ne alueet, että se on tuonut pientä haastetta siihen, että miten sitä nyt sitten pystytään lohkomaan ja kuinka pieniin lohkoihin ja miten se pitäisi teknisesti toteuttaa, niin kyllähän tässä tietysti pitkäaikaiset itselleen rakennuttajat niin on ehkä halunnut välttää myös monimutkaisia järjestelmiä. Et vaikka meitä se koko elinkaari kiinnostaa myös energiakustannusmielessä ja laadullisesti, niin kyllähän se tietysti se opettaa sitten, kun pitkään on noiden talojen kanssa tekemissä, niin välttämään myös tietynlaatuista monimutkaisuutta. Että tämä on vähän tämmöinen kaksiteräinen juttu ja miekka, että haluttaisiin, että se säädettävyys olisi mahdollisimman hyvä ja pienissä vyöhykkeissä. Mutta sitten kun me tiedetään se realismi, että saadaanko se niin kuin alun perin piritettyä hyvin toimimaan se järjestelmä ja miten se ajan yli sitten 20 vuotta käytettyä, niin voidaan varmistua, että kaikki ilmanmääräsääteiset järjestelmät toimii. Niin ehkä tässä on aina tasapainoiltu sen välissä, että ihan hirveän pieniin säätövyöhykkeisiin esimerkiksi ilmastoinnin osalta ei ole haluttu yleensä mennä. Ja viimeaikainen trendi on, itse en nyt ollut rakennuttamisen parissa enää jokuseen vuoteen oikeastaan ollenkaan, mutta tässä vähän konsultoin meidän porukkaa, joka on siinä, niin selvästi on menty tällaiseen on-off-tehostusmaailmaan, jossa sitten on vaikka jonkinlainen neuvotteluhuone tai muu kokoontumistila, niin siellä on sitten selkeästi erillinen tämmöinen tehostuspäätelaitteita ja kanavistoja, jotka on ihan on-off-pellillä, jolloin saadaan sitten se, että siellä on aina vakioheittokuviot, äänitasot sillä lailla, että se käy joko mitoitus ilmanmäärällä se haara, jossa on sitten päätelaite ja tämä pelti, tai sitten ei ollenkaan. Että tämmöistä, siinä on monenlaisia kokemuksia, mutta tämmöistä portaattomasti säätyvistä vyöhykkeistä on selvästi menty meidän rakennuttamissakin enemmän tämmöisiin on-off-tehostusratkaisuihin. Ehkä sitten voi kuvitella, että vikaantumisherkkyys pienenee ja sitten on just tämä ikään kuin ilmastoinnin näkökulmasta, niin ollaan sitä aina vakio-olosuhteissa, kun joku päätelaite on toiminnassa. Ja ehkä itse olen ajatellut välillä sitä, ehkä mentiin toiseenkin suuntaan, että tehtiin varsin isoja ilmanvaihtokoneita ja palvelualueita ja siellä on sitten ilmanmääräsäätöisiä ratkaisuja perässä, mutta kyllä niitä melko pieniinkin vyöhykkeisiin jakaminen ehkä sitten kuitenkin on pitkällä aikavälillä järkevää, että monasti sisäänpuhalluslämpötilojen kannalta, käyttöaikojen kannalta, sitten sen säädettävyyden kannalta, niin ne semmoiset isot koneet, että jos se on semmoinen kone, että siellä on yksien kokoisia kammioita alkaa olla, niin siinä pitäisi niin herätyskellot soida, tai hälytyskellot soida, että tässä saattaa tulla jotain kummallista, että sen perässä alkaa olla niin montaa erilaista tilaa erilaisilla käyttötarkoituksilla, jos sitten puhutaan toimistotaloista. Et todennäköistä on, että sitä ei pystytä kovin optimaalisesti sit käytön aikana käyttämään. Tämä on taas tasapainolukysymys. Tietysti ihan hirmuisen pieniä vyöhykkeitä tai koneita, palvelualueita kannata tehdä. Mutta yleensä siinä sitten tullaan eri vuoden aikoina sellaisiin tilanteisiin, että jotkut sisävyöhykkeen huoneet esimerkiksi haluaisi matalaa sisäänpuhalluslämpötilaa ja sitten ulkovyöhykkeellä kaivataan jo isotermistä tilannetta, eli puhalletaan vähentää huoneen lämpöistä ilmaa jo sinne. Niin nämä sitten riitelee keskenään ja sitten siitä syntyy lopputuloksena jonkinlainen kompromissi usein. Että toimistotaloissa on joskus mietitty sit myös sitä, että pystyykö sitä käyttöä
tilan käyttöön jollakin tavalla vaikuttamaan siihen, että ne täytettäisiin niin oikein, niin kuin armeijassa käytetään termiä, että lähdettäisiin, jos vaikka aamulla tullaan, niin alettaisiin jostain päästä taloa täyttämään sitä, mutta se nyt ei ehkä ole ihan realismia, kun usein ne toimistotalot on vielä monen käyttäjän taloja, että siellä on vuokrannut jokainen oma huoneistonsa jostakin osasta sitä taloa, niin se on aika vaikea ratkaista. Ja siinä, niin kuin sanottu aikaisemminkin, niin siellä on erilaisia työskentelytiloja ja vyöhykkeitä niin kuin toiminnallisesta näkökulmasta, niin ei se nyt ehkä ihan ole ollut korrektia, että tilan käyttöä rajoitetaan siitä syystä, vaan että olisi kiva ilmastoida sitä nyt ensin ensimmäinen kerros ja sitten toinen, mutta tähänkin tietysti niitä innovaatioita ja ideoita ollaan välillä yritetty keksiä, että sitä myös käytettäisiin järkevästi, ja silloin olisi esimerkiksi mahdollista se, että pystyisi vaikka kerroskohtaisesti sitten, jos teoretisoidaan asiaa, niin sitten ensin ykköskerros ilmastoidaan ja jäähdytetään, ja sitten jos väkimäärä lisääntyy, niin kakkoskerros ja siitä eteenpäin. Mutta ei tämä toki realismia ole ollut, vaan että siellä voi olla siellä täällä yksittäisiä ihmisiä siellä talossa, ja siihen on pitänyt sitten reagoida, niin ehkä siitä tulee aika paljon sitä hukkaa. Nyt on tämmöisiä sekalainen lista kehitystarpeita, kun tässä oli siitä yksi otsikko, niin tietysti tämä koko tarina tässä minulla on nyt ollut sitä tarpeenmukaisen säädön ja sitten tämän järkevän tilankäytön toteuttaminen ja kehittäminen järjestelmällisesti niin, että uskon, että aika monella toimistotilan rakennuttajalla ja käyttäjällä ja omistajalla on aika samanlainen tämä kehityskaari, että ne alkaa olla aika monipuolisessa käytössä ne tilat ja on etätyötä ja erilaisia työmuotoja, niin miten tämä niin sit saadaan ympäri vuoden toteutumaan niin, että se joustaa ja sitten ei mene taas yli se monimutkaisuus. Ehkä tähän liittyvää tutkimusalueita ja yhteistä kehitystoimintaa on kaivattu. Ja tämä nyt moneen kertaan todettu sitten tämä tilankäytön ulkopuolisen ajan toiminnan suunnittelu, siis talotekniikan toiminnan suunnittelu. Siinä on yksi alue, joka me ei olla itsekään siinä oikein vieläkään onnistuttu tyydyttävästi. Että aina kun tehdään pohjakuormatarkasteluja, niin tuntuvat yllättävän sillä, että kuinka paljon sitä energiaa kuluu, vaikka ei siellä ole yhtään käyttäjää talossa. No, tässä on nyt vähän aikaisempaa esitelmää lähden irrallinen asia, eli sisäilman kosteudenhallinta. Et ehkä tuossa jonkunlaista renesanssia on nyt ainakin ajatuksen tasolla ollut, että voitaisiin semmoinen kevyt kostutusmalli tai joku kosteuden talteenottomalli sitten ottaa talvisaikaan käyttöön. Mutta sitten myös loppukesästä on havaittu, että alkaa olla kyllä kuivatustarvetta, että monessa kohteessa on aika trooppiset olosuhteet syntynyt ja selvästi on niin kuin oikeastaan kummassakin päässä vuoden aikoja niin tuntunut tarve lisääntyvän. Ja mun mielestä tämä kaikki kulminoutuu on seuraava asia, että niitä, ketkä suunnittelee rakennuksia, ketkä ylläpitää ne, tämä tiedonvaihto ja yleinen tämmöinen elinkaariymmärrys, niin edelleen siinä on paljon kehitettävää, että ei suunnitella pelkkiä maksimitilanteita johonkin määräyksiin tai luokituksiin perustuen, vaan ajatellaan, että miten se toimii sitten jos se ajon aikana, että se täyskaasutilanteita on kuitenkin aika vähän monessa kohteessa. Ja sitten tämmöinen viimeinen asia, joka me tehtiin omaa sisäilmatyötä, tämmöistä sisäolosuhteiden nollatoleranssiohjelmaa Senaatissa monta vuotta. Ja hyvällä menestyksellä me ollaan saatu omaa sisäolosuhdetyytyväisyyttä tai omaa vaan meidän asiakkaiden paranemaan nyt 7 vuotta peräkkäin. Ja siinä oli yksi keskeinen asia, tämä niin kuin maineen ja tiedon maineen parantaminen, siis meidän rakennusten ja sisäilma-asioiden hoitamisen maineen parantaminen, niin kyllähän koneellinen ilmanvaihto on myös semmoinen, jossa se, jos me sitä verrataan, että jos jollekin maallikolle sanotaan, että otetaanko painovoimainen vai koneellinen, niin se vastaa aina painovoimainen. Ja sitten meillä täällä taas niin kuin leuat kiristyy, kun joku puhuu painovoimaisesta ilmanvaihdosta. Niin mun mielestä tässä on yksi semmoinen alan yhteinen, että järjestelmällisesti myös markkinoida tätä meidän hyvää ja laadukasta talotekniikkaa edelleen, että se on mielestäni yksi semmoinen haaste tässä toimistotiloissa, että ne tavalliset henkilöt, jotka sitä tiloja käyttää, niin heillä on vähän ehkä semmoinen mielikuva aina, jos tavallisissa lehdissä, ei talotekniikkalehdessä, niin puhutaan koneellisesta ilmanvaihdosta, niin usein se puheenparsi on vähän negatiivista. Mutta tällaista nyt taas melkein 20 minuuttia vierähtää, että kiitoksia minun puolesta ja palaamme ehkä sitten keskusteluosiossa tähän aiheeseen uudestaan. Kiitoksia Pasi. Se oli erittäin
erittäin meniköhän siis jako nyt oikein, noin, erittäin mielenkiintoinen esitys itse asiassa, ja siellä oli itse asiassa tosi monia näkökulmia. Mä kirjoittelin itselleni ylös tuossa samalla, ja toivon mukaan nappasitte, ketkä on linjoilla, niitä oli nyt tämän monta, ja sieltä tuleekin seuraava ajatus, että mitä tämä tarkoittaa jatkolle ja mitä uusia juttuja ja kokeiluja tässä voisi olla ja kuinka alas me päästään näissä niin kuin, tavallaan energiatehokkuudessa, mutta myös, että me pystytään ylläpitämään olosuhteet ja kaikki toiminnot hyvin. Onko meillä linjoilla tullut kysymyksiä? Ei varmaan hirveän monta vielä, eli sen puoleen me voitaisiin siirtyä tässä vaiheessa seuraaviin niin kuin, esityksiin, mutta mä muistutan tosiaan kaikkia, että laittakaa kysymyksiä ja tavallaan terävöittäkää niitä asioita, joita tuossa tulee esille näiltä esiintyjiltä, jotta niin kuin saadaan uusia näkökulmia ja haastetaan myös, miten me kehitetään meidän alaa. Eli seuraavaksi on vuorossa Valtteri Hongisto. Ole hyvä, Valtteri. Näkyykö? Kyllä näkyy hyvin. No niin. Mä olen Valtteri Hongisto ja toimin Turun ammattikorkeakoulussa. Ja meidän tämä päivän aihe koskee tämmöistä MOTTI-tutkimusprojektia, eli meidän tutkimusryhmä on tässä kokonaisuutenaan noissa kuvissa, eli meillä on rakennusfysiikan, psykologian ja psykofysiikan ja vedenalaismelun ihmisiä tässä ryhmässä, ja meillä on näitä erilaisia tutkimuskohteita ja laboratorioita, mitä me nyt tässä pyöritellään. Ja nyt tässä MOTTI-projektissa, joka on nyt 4-vuotinen koronan tuoman viiveen takia, niin siinä on tavoitteena luoda tutkimusta, joka edistää liiketoimintaa liittyen tähän sisäympäristöön ja sen kehittämiseen. Ja täällä nimenomaan on nykyaikaisia toimistoja sitten tutkitaan. Ja tässä on noita yrityksiä, jotka on tässä mukana. Ja meillä projektissa on työpaketteja nyt 2 keskeistä. On tämmöiset laboratoriotutkimukset ja sitten kenttätutkimukset. Ja tänään nyt sitten en aio puhua laboratoriosta, vaan menen tänne kentälle. Ja nostan sieltä nyt 2 aihetta. Mahdollisesti on 3, jos on aikaa. Eli puhun ensin tällaisesta globaalista poikkileikkaustutkimuksesta, joka julkaistiin tässä vähän aikaa sitten, ja sitten tuosta Martelan toimitilamuutosta puhun myöskin, koska se on hyvä esimerkki tällaisesta nykyaikaisesta toimiston muutoksesta. Eli ensin kerron tästä globaalista poikkileikkaustutkimuksesta. Se on julkaistu tuolla kansainvälisesti ja myöskin sitten Suomessa viime keväänä. Eli tästä löytyy tällainen pitkä ja lyhyt versio. Ja meillä oli taustalla tässä tällainen näkemys, että mehän tiedetään, että 2000-luvun alussa tuli tämä avotoimistobuumi ja sitten tuli tämä hyvin yleinen meluongelma. Eli avotoimistossahan yksityisyyden puute ja melu olivat suurimmat ongelmat. Ja nyt sitten osasyynä monitilatoimistojen yleistymiseen oli justiin myös tämä melu- ja työrauha-asia. Eli pyrittiin luomaan sitten tiloja, joissa on vetäytymishuoneita ja etikettejä ja muuta. Ja nyt sitten mehän tehtiin 2012 silloin TOTI-projektin aikana tämmöinen monitilatoimiston suunnitteluohje, ja silloin myöskin korostettiin sitä lämpöolojen ja akustiikan suunnittelun tarvetta edelleen, ja hyvin näyttää nyt sitä ohjetta noudatetun. Mutta nyt kuitenkin riippumatonta tutkimustietoa joustavista monitilatoimistosta on todella vähän, eli tässä on tapahtunut raju muutos
Ja tämä mun tutkimustiedon puute koskee nimenomaan sisäympäristön kokemista ja sitten sitä, onko näillä uusilla toimitiloilla, monitilaympäristöillä etuja perinteisiin tilaratkaisuihin. Ja nyt sitten tutkimuskysymys tämmöiseen globaaliin poikkileikkaustutkimukseen oli, että mihin sisäympäristötekijöihin ollaan nyt tänä päivänä tyytymättömimpiä ja eroaako sitten tyytymättömyys sisäympäristötekijöihin eri toimistotyyppien kesken. Ja nyt sitten me mennään tähän aineistoon, eli varmaan moni teistä tietää tämmöisen Leesman-indeksin, eli Leesman Ltd. Tekee kyselyjä toimistoihin ja kouluihin ja muihin paikkoihin, satoja tuhansia vastaajia heille tulee vuosittain ja he tarjoavat tällaista benchmarkkauspalvelua, että miten meidän toimisto pärjää suhteessa muihin toimistoihin ja sitä kautta kehitetään työympäristöjä. Ja me tutustuttiin siihen kyselyyn, joka Leesmanilla on. Katsottiin, että onko niistä kysymyksistä niin sanotusti tieteelliseen tutkimukseen riittävästi voimaa. Ja me havaittiin, että siellä on sisäympäristön ja tilaratkaisujen osalta mahdollista tehdä joku analyysi. Ja me tehtiin tutkimussuunnitelma ja lähetettiin se sinne Leesmanille. Tämä on nyt hassua, että me ei itse hankittu aineistoa, vaan me pyydettiin aineistoa. Tämä on erikoinen tapa. Ja me saimme sitten Leesmanin tästä kiinnostumaan. Ja me saatiin kaikkien Leesmanin standardikyselyyn vastanneiden henkilöiden vastaukset ajalta joulukuusta 2018 tammikuuhun 2020, eli me haluttiin juuri ennen pandemiaa saadut vastaukset, koska silloin oltiin vielä toimistolla. Ja me otettiin vaan ne vastaajat, jotka oli työpaikalla vähintään puolet ajasta, eli me ei otettu silloin mukaan ollenkaan sitten sellaiset, jotka on pääasiassa työmatkalla tai käyttävät toimistoa hyvin vähän. Sen takia tämä määrä ei ole satoja tuhansia. Ja me tarkasteltiin tyytyväisyyttä eri sisäympäristötekijöihin ja sitten sitä henkilön ilmoittamaa toimistotyyppiä. Ja tässä on nämä vastausmaat punaisella, eli tämä on globaali tarkastelu. Ja me saatiin eri toimistotyypeistä sitten myöskin vastauksia. Huonetoimistosta vähemmän kuin muista, mutta eiköhän tuo 4500 siihenkin nyt ole ihan riittävä. Ja tuloksia. Ensin tyytyväisyys sisäympäristötekijöihin, eli nyt puhutaan globaalista tasosta. Ja kun tarkastellaan kaikkia tilatyyppejä yhdessä, niin näyttää, että eniten tyytymättömyyttä aiheutti lämpöolot ja melu. Eli täällä tyytymättömien osuus on suurin lämpöoloihin liittyen. Se ei tarkoita välttämättä ollenkaan, että on kuuma, vaan siellä voi olla myöskin se kylmyys tai liiallinen jäähdytys osasyynä, eli veto. Ja melu seuraavana, sen jälkeen ilmanlaatu ja sitten näihin valaistusasioihin näyttää tyytyväisyyden olevan niin kuin huomattavasti sitten suurempaa. Nyt sitten me oltiin kiinnostuneita, että onko monitilatoimisto tai tämmöinen flex-toimisto sitten toimiva. Ja me katsottiin sitten näitä tilaratkaisuja ja pistettiin ne ristiin tilaratkaisut näiden sisäympäristötyytymättömyyslähteiden kanssa. Ja me havaittiin, että itse asiassa joka sisäympäristötekijän kohdalla kyllä ne erot on tilastollisesti merkitseviä kaikkien toimitilojen välillä, koska tämä N on niin suuri tässä tutkimuksessa, mutta tämmöisiä oikein merkittäviä eroja, jos katsotaan, ne löytyy tästä melusta. Eli toimistotyyppi näytti selvimmin olevan yhteydessä tähän meluun liittyvän tyytymättömyyteen. Eli tyytymättömien osuus oli suurinta Flex-toimistossa. Eli Flex-toimistohan tarkoittaa sitä, että ei ole omaa työpistettä, vaan valitaan työpiste kulloisenkin tehtävän mukaan. Ja yleensä se tarkoittaa sitten tällaista monitilatoimistoa, jossa sitten on ylibuukkaus. Eli työpisteitä on vähemmän kuin henkilökuntaa. Ja tämän tutkimuksen perusteella näyttää, että tuo Flex-toimisto ei kuitenkaan ole välttämättä sitten meluntorjunnaltaan paras mahdollinen.
vähiten meluhaittaa koetaan huonetoimistossa. Että näyttää, että erityisesti avotoimisto- ja flex-toimistoihin edelleenkin tulee kiinnittää tämä huoneakustiikkasuunnittelu huomioon. Ja lämpöolojen osalta tämä haaste on kaikissa toimitilatyypeissä. Eli huonetoimistossa ei näytä olevan yhtään sen paremmat olot kuin sitten flex- tai avotoimistossa. Eli tästä ensin tämmöinen laajempi tarkastelu. Eli nämä sisäympäristöongelmat näyttävät edelleen olevan arkipäivää. Nyt mä menen yksittäiseen toimistoon. Ihan kapea siivu. Eli poikkileikkaustutkimus tarkoittaa sitä, että tehdään kysely suurelle henkilömäärälle kerralla ja kysytään vain kerran mielipiteitä. Nyt tässä Case Martelassa me tutkittiin olosuhteita ennen ja jälkeen muuton. Ja nämä on nyt julkaistu vasta sisäilmastoseminaarissa viime keväällä. Eli Martela pääkonttori muutti Helsingin Leppävaarasta Keilaniemen Espooseen 2022. Ja meidän tavoite oli nyt sitten selvittää, miten tähän joustavaan toimistoon tottuneet työntekijät kokevat ylibuukatun edelleen joustavan, mutta huomattavasti tilatehokkaamman toimiston. Eli henkilökunta oli täällä tottunut jo siihen joustavaan työpisteeseen, että ei ole omaa työpistettä, että valitaan työpiste tilanteen mukaan, mutta niitä työpisteitä oli runsaasti, eli siellä oli paljon väljyyttä. Kun sitten taas täällä tämä neliömäärä pienennettiin, jolloin sitten käyttöasteet nousee siellä tilassa. Ja haluttiin myös ymmärtää, että miten mahdollisesti nämä fysikaaliset ominaisuudet voisi selittää kokemuksia. Eli tässä LESMA-aineistossa me ei päästy käymään missään näistä toimistoista. Emme tiedetä, millaista siellä oikeasti on. Mutta Martelassa me tehtiin mittaukset sisäympäristölle ennen ja jälkeen. Ja nyt sitten myöskin kyselyt tehtiin ennen ja jälkeen. Me saatiin reilut 50% henkilöstöstä vastaamaan kummallakin kerralla. Ja tutkimus tehtiin näin, että tuossa on se muutto maalis-huhtikuussa 2022. Me tehtiin sitten mittauksia, henkilöstökyselyt ja mittaukset edeltävän vuoden syksyllä ja sitten kun oli muutto tapahtunut, niin siitä puolen vuoden päästä tehtiin sitten uudestaan nämä tilamittaukset ja kyselyt. Ja tuloksia ensinnäkin tästä nykytrendistä, joka on siirtyä kohti tilatehokkaampia tiloja ja joustavia tiloja. Eli tässä ennen muuttoa tosiaan tämä toimisto ei ollut ylibuukattu, mutta sitten toimisto 2 eli muuton jälkeen oli selvästi ylibuukattu. Eli siellä oli huomattava neliömäärän pudotus, eli puoleen. 45% putosi pinta-alat ja työpistemäärät putosi sitten noin 30%. Tosiaan kummatkin olivat jo joustavia toimistoja, eli tässä on hyvin pitkälti kyse nyt siitä, että miten tämä tilatehokkuus koetaan. Huonekalut oli samat käytännössä ennen ja jälkeen, eli siellä oli niin kuin tämä työpisteen maailma oli tuttu, mutta selvästi sitten pinta-aloja tosiaan pienennettiin avotoimistoissa ja neuvottelutiloissa. Mutta täällä huomataan myöskin tämmöinen asia, että neuvottelutilojen niin kuin lukumäärä kasvoi, eli täällä lisättiin huomattavasti tällaista niin kuin vuorovaikutukseen liittyvää tilamäärää verrattuna siihen vanhaan, koska yleisesti tullaan nykyään toimistolle enemmän pitämään kokouksia. No, sisäympäristön mittauksia tehtiin, nyt ei voida katsoa näitä numeroita, mä olen vetänyt tänne alle tällaisia linjauksia, eli me mitattiin avotoimistoissa ja neuvotteluhuoneissa olosuhteita toimistossa 1 ja toimistossa 2. Ja nämä on keskiarvoja ja mittausten määriä, ja yleisesti ottaen me ei havaittu sisäympäristön lämpö- ja hiilidioksidioloissa merkittäviä eroja toimistojen välillä. Myöskään valaistuksissa ei valtavia eroja ollut, eikä äänitasoissa, mitä ihmiset aiheuttaa. Sen sijaan äänieristys parani uudessa toimistossa, neuvotteluhuoneissa, ja huoneakustiikka parani avotoimistoissa.
Eli täällä on lievästi sanottuna tämä akustiikka ehkä hieman parempaan päin. Sitten mennään kyselyihin, miten toimistotyytyväisyys koettiin. Tässä näytetään tämä tärkein kysymys, eli kuinka tyytyväinen olet työympäristösi kokonaisuutena. Ja täällä havaitaan, että tyytyväisten osuus kasvoi noin 6%, eli siellä on 94% tyytyväisiä tähän uuteen toimistoon, ja sitten 6% ilmaisee, että on neutraali tai sitten tyytymätön. Ja tämä on merkitsevä parannus tässä tyytyväisyydessä. Kun mennään näihin yksityiskohtiin, niin täällä lämpötilan osalta mentiin parempaan suuntaan. Samaten ääniympäristön ja puheyksityisyyden osalta, eli tyytyväisyys, mitä isompi kehä, sen parempi. Eli näyttää, että lähes kaikissa tekijöissä, paitsi valon määrä ja valaistus. Eli tässä nyt sitten, se näkyy myös täällä keskittymishaitan syissä. Eli täällä on anteeksi, joo, se ei näy täällä, mutta sitten siellä oli joissakin neuvotteluhuoneissa hieman haasteita näiden valaistusten kanssa, ja tämä luultavasti johtuu siitä. Muilta osin niin kaikki tekijät näyttää olevan parempia uudessa toimistossa. Ja keskittymishaitoista tuo se veto näkyy, eli liikakylmyys. Täällä oli vanhassa pääkonttorissa oli korkeat huoneet ja sitten lasijulkisivut, ja siellä tuntui sitä vetoa, varsinkin siellä reunatyöpisteillä. Ja nyt sitten uudessa toimistossa tämä kylmyysongelma on vähentynyt. Ja samalla nyt sitten myöskin puheäänen haitta keskittymisellä on pienentynyt. Tämä näkyy huomattavasti parannuksia tässä keskittymisessä, mitä tulee sisäympäristöön. Eli näyttää, että tässä on tapahtunut parannuksia merkittäviäkin työtehon kannalta. Ja sitten viimeisenä näitä väittämiä, eli me aina tutkitaan kyselyssä niin tällaisia myöskin kokemuksia aidosti tästä, että miten hallitsee sitä työtilaa tai toimiiko se työtila omalle työlle. Ja näissä väittämissä näyttää merkitsevää parannusta tulleen pääasiassa kokonaan, esimerkiksi mitä tulee työtilan toimivuuteen. Eli työympäristö sopii työtehtävien hoitamiseen uudessa toimistossa paremmin kuin vanhassa. Ja ainut, mikä on tullut negatiivinen muutos, on tämä personointi. Eli ei voi enää personoida työympäristöä henkilökohtaisilla esineillä. Se on ainut haitta, mitä on tullut. Eli vaikka tämä pinta-ala puolittu, tyytyväisyys työympäristöön kasvoi, ja nyt sitten tyytyväisyys toimitila eri ominaisuuksia parani monen tekijän osalta, ja luultavasti syy on parempi huoneakustinen suunnittelu ja lämmöneristävyysparannukset julkisivurakenteissa. Ja työhön keskittyminen parani ja tyytyväisyys kaikkiin toimivuuksiin parani. Eli nyt näyttää, että henkilöstön tarpeiden mukaan räätälöity tällainen sisäympäristöltään laadukas monitilatoimisto, joka on joustava. Se on kannattava investointi työntekijöille ja työnantajille. Ja nyt sitten mun aika rupeaa loppumaan, mutta sen verran nyt voisin sanoa tähän tämän päivän teemaan. Eli nyt me käytiin läpi tämä Martelan muutos. Sitten meillä on Martelassa on tehty etätyötä jo pitkään. Se ei ole niin kuin tämä pandemia välttämättä muuttanut sitä hirveästi, miten paljon ollaan toimistossa, mutta sitten mainittavaa on, että tällainen organisaatio esimerkiksi kuin Turun Kela, niin ihmiset oli kaikki toimistolla ennen pandemiaa päivittäin ja etätyöoikeuksia ei annettu kellekään. Ja nyt me ollaan havaittu tähän liittyvissä kyselyissä, että lähes, voi sanoa, että suurin osa työntekijöistä on paikalla vain päivän kuukaudessa. Eli se toimitilan käyttöaste on pudonnut ihan dramaattisesti. Eli julkisissa organisaatioissa tämä pandemian jälkeinen tämä muutos oli niin kuin selvästi ainakin tässä aineistossa
havaittavinta Kelalla. Myös Turku Energialla on selvästi etätyö yleistynyt. Ja samaten Lempäälän kunnassakin havaittiin tämä, että käyttöaste laski. Mutta tällaista. Mun puheenvuoro loppui tähän. Nyt mä avaan mikin. Kiitoksia Valtteri. Oikein mielenkiintoinen esitys ja tavallaan ihan uusi näkökulma tutkimuksellisesta niin kuin perusteista liittyen niin kuin tiettyyn globaaliin aineistoon tyytyväisyydestä monitilatoimistoissa ja myös siihen, että millä tavalla tämmöisessä suomalaisessa niin kuin toimistokohteessa on niin kuin, ollut tyytyväisyys muutosten jälkeen. Eli saadaan varmasti uusia aiheita, laittakaa kysymyksiä, miettikää Pasi Pipatin, Valtteri Hongiston näkökulmia ja tähän haasteisiin, miten saadaan paremmin toimivat toimistorakennukset energiatehokkaasti. Seuraava esitys tulee Henri Juslenilta Helvarilta ja nyt me mennään valaistuksen maailmaan ja ennen kaikkea nyt tähän, miten mitataan käyttöasteita ja miten voitaisiin hyödyntää sitä monitilatoimistossa. Ole hyvä, Henri. Kiitos ja ensin testi, että näkyyhän ruutu ja kuuluuhan ääni. Ei näy vielä esitys, mutta ääni ja sinun kuva näkyy. No niin, otetaan sitten uusi yritys tuosta jakamisesta. Mites nyt? Kyllä, sitten vielä esitystilani. No niin, nyt ilmeisesti kaikki ok. Kyllä. Joo, eli tosiaan niin kuin tuossa esittelyssä tuli, niin taustaa on vahvasti valaistuksesta ja sieltä kautta lähdetään liikkeelle. Eli oletan, että tässä webinaarissa kaikki ei ole niin kuin valaistus ei ole se omin alue ja sen takia muutama sana tästä valaistuspuolesta ensin, eli miten itse asiassa valaistusta suunnitellaan ja mikä on niin kuin se idea tässä hommassa. Ja tyypillinenhän on tämmöinen, niin kuin lähdetään tämän EN-normin kautta liikkeelle ja siellä on tämmöistä vaadittua valotasoa ja sitten on minimivalotasoa ja sitten monessa tilanteessa itse asiassa normi sanoo, että pitäisi nostaa tai joissain tilanteissa laskea sitä valotasoa. Eli kun monesti puhutaan esimerkiksi tuosta 500 luksin työaluetasosta, niin itse asiassa normi sanoo, että monessa tilanteessa tässä on näitä tilanteita, eli esimerkiksi jos tehdään hyvin pitkään töitä tai sitten on näkökyvyssä näön tarkkuudessa ongelmia, niin itse asiassa silloin pitäisi nostaa valotasoa korkeammaksi ja toisaalta taas on tilanteita, joissa valotason pitäisi mennä tai se voi mennä alaspäin, eli esimerkiksi jos työtehtävät on hyvin lyhytaikaisia. Eli tavallaan tässä valotasoissa, valon ohjauksessa pitäisi olla tämmöistä muuttuvuutta riippuen nimenomaan niistä tarpeista. Ja periaatteessa tämä perusvalaistuksen ohjaus, mitä yleensä tehdään, niin on tätä läsnäolon tunnistusta. Sitten katsotaan paljonko siellä on niin kuin valotaso ja käytännössä puhutaan tästä päivänvalosäädöstä, eli kun luonnonvalo tulee tilaan, niin ei käytä niin paljon keinovalaistusta. Ja sitten on erilaisia tilanteita, joita halutaan kutsua esiin syystä tai toisesta. Eli tavallaan tämän tyyppisesti valaistuksen pitäisi, eli siinä on niin kuin erilaisia tilanteita, jotka voi tulla automaattisesti tai sitten manuaalisesti mukaan. Valaistuksen verkot, eli se millainen niin kuin valaistuksen ohjaus on tehty, erityisesti tässä on ehkä valaistuksen ohjaus, eli siinä mielessä, että täällä on näitä vähän niin kuin ehkä kaksi kuitenkin periaatteessa erilaista perusverkkoa, eli toinen on langalliset verkot ja toinen on langattomat verkot. Ja langallisissa verkoissa tyypillisin on tämä, tai sanotaan DALI-verkko,
eli sensorit ja valaisimet on yhdistetty tämmöiseen DALI-verkkoon, ja siellä on tämmöiset ohjainyksiköt, ja sensoritiedot menee sinne tänne, ja kaikki tapahtuu sitten säädellyn mukaisesti, eli tyypillisesti nähdään, kun ihminen tulee huoneeseen, niin sensori trikkaa jotain ja lähettää viestin oikealle ryhmälle, oikealle valaisimelle, että mitä tapahtuu, mitä pitäisi tapahtua. Ja sitten on nämä langattomat verkot, joissa on vähän erilaisia topologioita. Tässä on niin kuin esimerkkinä, käytän toki meidän verkkoa, jossa ollaan tässä MES-verkossa, eli sensorit, valaisimet kommunikoi MES-verkossa keskenään, eli sinänsä niin kuin lähettää sitä tietoa kaikille, jotka sen nyt haluaa, pystyy kuulemaan, ja verkko tavallaan muotoutuu siinä mielessä automaattisesti. Sitten valaistusverkossa, valaistuksen ohjausverkossa on tyypillisesti, no siellä on monia osatekijöitä, mutta sanotaan ehkä tästä älystä kuitenkin, niin älyä on rakennettu joissain tapauksissa sekä tänne niin kuin päätelaitteille, eli tänne etkepuolelle voi olla esimerkiksi sensori, joka oppii itse ympäristöstään ja mukauttaa toimintaansa sen mukaan. Toisaalta sitä älyä voi olla täällä keskivaiheilla, eli voi olla näitä kontrolleriyksiköitä jossain, jotka oppivat jotain ja toimivat tietyllä tavalla. Ja sitten tietysti ehkä kuitenkin uusimpana, mikä on tullut tässä viimeisen 10 vuoden aikana, on nämä pilviratkaisut, eli otetaan sitä dataa pilveen, tehdään siellä jotain, se vähän riippuu tilanteessa, mitä tehdään, ja parannetaan niiden verkkojen toimintaa. Tässä on niin kuin semmoinen, mä otan tuosta vielä koska puhun tästä datasta nyt, niin otetaan nämä 2 sensorityyppiä, mitkä on oleellisimpia valaistuksessa. Eli tyypillisesti ne tehtävät sensoreilla on, niin kuin on, että pistää valot päälle, pistää ne, todeta, että ei ole läsnäoloa, pistää pois, ja niin kuin sanottu, niin pitää sitä haluttua valotasoa päällä. Ja hyvin karkeasti nämä on niin kuin yleisimmät sensorityypit on nämä valaisinpohjaiset, eli valaisimissa on jotain sensoreita, tai sitten on alueellisia sensoreita. Valaisinsensorit voi tietysti, niin kuin, niillä on niin kuin pienimmillään ne kontrolloi sitä yhtä valaisinta, ja ne on integroitu siihen valaisimeen. Aluesensoreilla voi olla sitten taas isompi alue monitoroitavana, ja ne kontrolloi sitten yleensä valaisin ryhmää jollain tavalla. Ja tyypillisemmät asiat siellä on tämmöinen passive infrared PIR-sensori ja sitten valosensori, jonka dataa käytetään. Eli jos katsotaan niin kuin valaistuksen ohjausta, niin sanoisin, että tällä hetkellä kuitenkin reilusti yli 90% ohjauksesta perustuu tämän tyyppisiin sensoreihin. Ja tätä sensoridataa tuossa edellisessä kuvassa mä näytin, että sitä voidaan sitten ottaa ne sensorit on tyypillisessä kohteessa joka puolella kaikkialla siinä rakennuksessa, ja sitähän voidaan ottaa sinne pilveen ja parantaa valaistusta, mutta myös käyttää sitä johonkin muuhun. Ja tämä on niin kuin selkeästi semmoinen, mikä ainakin meillä tuntuu nyt kasvavan voimakkaasti, eli se, että pystytään käyttämään näitä samoja sensoreita johonkin muuhun, niin sehän tarkoittaa vähemmän kustannuksia. Se on varmaan monella se syy, minkä takia tähän mennään. Että on niin kuin tavallaan, kun se sensorit on olemassa siellä, ne on myös nämä perussensorit ei ole batteritoimisia, että nehän on sähköverkossa, ne kestää pitkään. Ja sitten nämä on semmoisia yleistyviä syitä, eli tämä pienempi hiilijalanjälki, eli kun on vähemmän sensoreita, niin toki se tarkoittaa myös pienempää hiilijalanjälkeä. Ja viimeinen syy, en ole sitä poldannut, koska en itse pidä sitä niin kriittisenä, mutta olen kuullut tämänkin nyt muutaman kerran, että halutaan käyttää samoja sensoreita useampaan tehtävään, jotta ei tule tämmöistä sensor-aknea, niin kuin jotkut on tätä nimittänyt. Sitten mä mietin tätä dataa, niin kuin, että miten voidaan oikeastaan niin kuin kolmea kautta, eli on tämä niin kuin entinen data, eli se, että mitä me nähdään, niin kuin opitaan historiasta, että jos me kerätään dataa, niin me voidaan rakentaa erilaisia raportteja, me voidaan tehdä suosituksia. Sitten jos me otetaan tämä, niin kuin tämä hetkellinen data, me voidaan käynnistää jotain, me mahdollisesti tehdä jonkinlaisia hälytyksiä, että nyt tapahtuu jotain. Ja sitten on nämä ennusteet, eli tietyllä tavalla se, että jos me pystytään ennustamaan tämän datan pohjalta esimerkiksi tilan käyttöön, niin me pystytään antamaan tämmöisiä ennakoivia
tietoja ja mahdollisesti varoituksia sinne erilaisille järjestelmille. Ja meillähän tietysti fokus on, meidän osalta on, että me tähdätään siihen, että valaistus toimii paremmin. Eli käyttää käytännössä vähemmän energiaa ja antaa paremmin tukea sille ihmisten hyvinvoinnille. Tämä on siis se, mitä oikeastaan pyydän myös teitä miettimään. Minulla on muutama esimerkki, mutta muut rakennukseen liittyvät järjestelmät ja automaatio voi käyttää tietysti samaa dataa, kuinka fiksusti, missä tapauksissa. Uskon, että aika montakin tapausta jotain tiedetään, ehkä kaikkia ei vielä tiedetäkään. Esimerkkejä tästä historiadatasta, niin tämän tyyppisiä asioita, tässä on ihan muutama tämmöinen kuva otettu ruudulta vaan esimerkkejä. Tässä on vaikka omalta konttorilta, tämä oli lokakuulta, eli tässä on esimerkkejä siitä, että miten niin kuin meidän konttorin okkupanssidata ihan valaistussensoreilla katsoen näyttää, niin meillä on tyypillinen läsnäolokuvio on tämän tyyppinen, jossa on niin kuin nämä tiistai ja torstai on korkeammalla kuin muut päivät. Perjantai vähän niin kuin jostain syystä ihmistä ei taida olla niin paljon konttorilla perjantaina, ja sitten tuossa näkyy alempi, niin se taisi olla tuo syyslomaviikko esimerkiksi, ei nouse kovin korkealle. Tuossa on ollut aika tasainen viikko, ainoastaan perjantai on sitten tässä viimeisessä osuudessa tipahtanut tuonne vähän alemmas. Tämä on niin kuin, tavallaan siitä valaistusdatasta tai sensoridatasta saa irti sen, että onko jotain tyypillisiä kuvioita, onko niin kuin, miten rakennusta käytetään. Ja tuossa on toinen esimerkki, se on sitten neukkaridataa, että miten jonain päivänä on ollut joku tietty neuvotteluhuone käytössä, kuinka tästä saa myös käsityksen vähän siitä, että onko siellä ollut niin kuin yksi ihminen vai useampi ihminen jopa näillä piirisensoreilla. Ja tätä voi tietysti myös käyttää johonkin. Ja voidaan tietysti miettiä myös, että tästä voitaisiin nähdä, mä en nyt niitä ottanut, mutta erilaisia eroavaisuuksia, mahdollisesti poikkeavaa toimintaa näissä, mitä sensorit näkee. Mikä on oikea raportointiperiodi, niin se riippuu aina näistä periaatteessa tämmöistä datastahan saa tuunattua semmoisia raportteja, kun kukin katsoo tarvitsemansa. Ja nämä trendit on sinänsä ehkä johonkin asioihin ainakin mielenkiintoisia. Me käytetään jonkun verran niitä valaistuksessa, niissä voi muokata tiettyjä ajastuksia, kuten valaistuksen näitä viiveitä, ja sitten säätää erilaisia tasoja. Valotaso on yksi, mutta toki voi olla joku muukin taso. Eli tässä otin vaan esimerkkinä, että mikä voisi olla semmoinen, tai mitä on niin kuin jossain tapauksessa käytetty ilmanvaihtopuolelle, eli on tavallaan yhdistetään, että tämä on itse asiassa meidän konttorin tyypillinen tämä läsnäolodata, tämä kuvio, eli tullaan vasta oikeastaan 8 tulee ihmistä konttorille, tämä okkupanssi nousee ja sitten se tipahtaa tuossa puolen päivän aikana, se on varmasti käydään sitten lounaalle ja niin edelleen, ja näyttää olevan vähän pitkiä lounaita joillain, ja sitten se on pikkasen alle, ja tämä iltapuoli on pikkasen tämmöinen pidempi häntä. Ja sitten tavallaan tästä on pystytty tekemään suoraan sitten tämmöiset suositukset, että muutetaan tiettyjä asetuksia meidän suhteellisen vanha, yli 20 vuotta vanhassa rakennuksessa voidaan vähän tätä ilmanvaihdon ajastuksia muuttaa, koska nyt ne menee päälle hiukan aikaisin ja pois päältä vähän myöhään, niin on nähty, että voidaan säästää siellä ihan energiaa. Tuossa on toinen esimerkki, missä on sitten käytetty myös esimerkiksi CO2-dataa ja katsottu, että millä tavalla, missä kohtaa mennään yli tai ali jonkun arvon. No CO2 sinänsä ei tarvitse mennä, se ali ei ole niin kriittinen, mutta tämä ylimeno. Mutta näissä ehkä tässä historiadatassa niin puhutaan nimenomaan siitä, että enemmän muutetaan manuaalisti jotain, että tehdään raportteja ja suosituksia ja tehdään sitten joku muutos mahdollisesti niihin perustuen. Sitten tämä hetkellinen data, tämähän on oikeastaan valaistusjärjestelmäthän toimii. Tämä on se, minkä takia ne sensorit siellä tarvitaan. Valaistusjärjestelmä toimii niin, että ei haluta odottaa pitkään, että ne valot mahdollisesti menisivät päälle, jos menet sinne tilaan, vaan ne toimii näiden hetkellisten inputtien avulla. Että nyt Pirri näki jotain ja pistetäänpäs valot päälle. Tässä on niin kuin
tännehän voi rakentaa monenlaisia logiikoita myös tukemaan muita asioita. Tämä pilvipohjaiset ratkaisut, kun me saadaan tämä data pilveen, niin siellä voidaan antaa tämä hetkellistieto johonkin muuhun järjestelmään, joka voi sitten reagoida millä tahansa tavalla. Ollaan myös tehty näitä paikallisia juttuja. Tässä esimerkiksi tämä termostaatti-esimerkki on ihan oikea itse asiassa tuote olemassa, eli se on tämmöinen termostaatti, joka poimii meidän langattomasta verkosta tämmöiset läsnäolo mainosviestissä Bluetooth-advertit. Se ei varsinaisesti ole siis verkon osa, mutta osaa kuunnella sitä verkkoa. Ja kun joku tulee tilaan tai joku tulee alueelle, niin se poimii tämän viestin, että nyt on läsnäoloa ja siirtää itsensä tämmöistä ekomoodilta tähän normaalimoodiin. Eli jos sanotaan nyt vaikka, että ekomoodi olisi 20 astetta ja sitten kun läsnäoloa on, niin siirtyy vaikka 22. Eli tämmöinen hyvin yksinkertainen paikallinen integraatio tällä hetkellisellä datalla. Sitten täällä on näitä ennusteita, eli se, että tämä kuva on esimerkki nyt valaistuksesta, eli me pystytään katsomaan okkupanssin perusteella, että mikä olisi oikea viiveaika niille valaistuksen niin kuin päälläoloviiveille. Ja nämä suorat viivat, että periaatteessa voitaisiin tyypillinen olisi vaikka 15 minuuttia, me nähdään datan perusteella, että se historian pohjautuva ennuste olisi sitten, että kun pistetään 12 minuuttia, niin kaikki on vielä ihan ok, mutta silloin säästetään toki enemmän energiaa, mutta tosiasiassa nähtäisiin tämmöinen rytmi, että paras toimisi täysin hyvin, että meillä olisi tämmöinen muuttuva viiveaika yli tavallaan vuorokauden, eli paras ratkaisu ei olisi tämmöinen stabiili. Ja tavallaan näitä ennustuksia voi ajaa vaikka kerran tunnissa, kerran puolessa tunnissa, mitä haluaakin, ja käyttää sitä ennustusta myös dynaamisesti muuttamaan esimerkiksi niitä valaistuksen viiveitä. Toki taas täällä monenlaisia asiantuntijoita kuulemassa, niin samoja ennusteitahan voi käyttää esimerkiksi ilmanvaihdon ohjaukseen, jos haluaa. Ja tietysti on mahdollista lisätä muuta dataa, onko se sitten säätiladataa tai talotekniikan muuta tuottamaa dataa ja sanotaan ehkä parantaa näitä ennusteita, mutta myös ottaa tosiaan muissa järjestelmissä huomioon. Esimerkkinä sitten edelleen valaistuksesta puhun, että kun me lisätään uusia, voisi sanoa aisteja näihin sensoreihin koko ajan, että jos meillä uudessa sensorissa on vaikka nyt sitten äänisensorointi ja tämmöiset algoritmit, jotka tunnistaa ihmislähtöiset äänet, me pystytään sillä taas parantamaan sitä valaistuksen toimintaa, me pystytään säästämään valaistuksella energiaa, koska me päästään tarkempaan läsnäolotunnistukseen. Mutta samaan aikaan tietysti siitä syntyy parempaa läsnäolodataa ja samalla siitä syntyy myös periaatteessa äänitasokartat tiloista, joista taas jollain muulla, sanotaan joku muu toimija saattaa nähdä niille isojakin mahdollisuuksia. Mutta tavallaan se on niin kuin dataa, joka on olemassa, on niin kuin tulossa ihan tietyllä tavalla muista syistä kerätään sitä, mutta sitä voidaan hyödyntää ehkä jossain muuallakin. Ja tässä sitten yhteenvetona haluaisin sanoa, että valaistus siis on, joka valaistus tarvitsee näitä sensoreita, koska me ei voida kierrätettää sitä valaistuksen ohjausta niin kuin luotettavasti vaikka sieltä pilven kautta, ja valaistuksen pitää toimia niin kuin heti. Ja se on suhteellisen, koska niitä muita ei tarvitse ainakaan niin paljon sensoreita lisätä, niin se on varsin kustannustehokas ja niin kuin tavallaan tämän kestävän kehityksen mukainen tapa käyttää sitä sensoridataa johonkin muuhun. Näillä historiadatalla, tällä hetkellisellä datalla ja ennusteilla, niillä on kaikilla omat käyttötarkoituksensa, ja mä en suinkaan väitä, että mä tuntisin niitä kaikkia, vaan ehkä niin kuin jokaisen, voisiko sanoa, onko väärin sanoa, talotekniikka siilon edustajat ja tiettyjen alojen asiantuntijat saattaa olla parhaita näkemään,
missä tällä historiadatalla, hetkellisellä datalla ja ennusteella on niin kuin parhaat käyttötarkoituksensa. Mä annan joitain esimerkkejä, mutta mä oletan, että teillä on niitä vielä vähän enemmän. Näin, kiitoksia. Kiitoksia. Henri, mielenkiintoinen esitys. Tässähän oli nyt tosiaan se hyvä näkökulma, eli mentiin aika paljon tähän teknologiaan. Eli meillä oli täysin niin kuin erityyppiset esitykset eri toimijoilta, kaikilla on pitkä kokemus aiheesta ja kaikki on ihan keskeisesti tässä aiheessa, mikä on, miten me saadaan toimivat toimistorakennukset nykyaikana, kun meillä käyttöasteet vaihtelee. Mennään nyt webinaarin viimeiseen osuuteen, eli meillä on nyt lyhyt paneelikeskustelu vielä jollain tavalla niin kuin kristallisoimaan tavallaan näiden eri puhujien viestiä. Mä olen laittanut pari kysymystä tähän, eli nyt on 20 minuuttia aikaa tai ihan millin vajaa. Ja myöskin sitten voidaan katsoa näitä kysymyksiä, joita on tullut linjoille. Niitä ei ole vielä ihan hirveän paljon tullut. Mä varmaan voisin arvalla, että tämä aihepiiri on kohtuu hankala ja kohtuu laaja, niin kuin me nähtiin nyt näissä esityksissä. Toivon mukaan kuulijat on kuitenkin niin kuin, ajatukset on niin kuin lentänyt ja on saatu uusia näkökulmia. Eli mä kysyisin vielä meidän puhujilta yhteenvedon, että minkälaisia nykyisiä teknologioita ja käytännön ratkaisuja on, että saadaan niin kuin toimiva, laadukas sisäympäristö energiatehokkaasti nykyajan toimistorakennuksissa. Ja puhun nimenomaan nyt tämän covidin jälkeisestä ajasta ja näin. Voitteko jokainen, joka haluaa sieltä puhujista, kertoa oman näkemyksen, vaikka lyhyemminkin? Eli onko Pasilla vaikka ensin, jos sä oot linjoilla, jos sulla on joku tietty keskeinen kommentti, tavallaan pari pointsia, miten me saadaan toimivat toimistorakennukset? Joo, kyllä mä sanoisin, jos siis ensin mennään tuohon nykyiseen teknologiaan, mitä on olemassa, niin meillä on hirveän hyvät rakennusautomaatiojärjestelmät. Siellä on dataa, ne voi olla integroituja niin yhteisiä anturitekniikkaa, pääasiassa kyllä erillisiä edelleen. Et sinällään dataa on paljon, se on niin mahdollisuus. Sitten se, että meillä sen ehkä tuohon olisi voinut tuohon omaa esitelmään yhdeksi, se on vähän semmoinen tylsä aihe, aina voi todeta, että tuon datan hyödyntämisessä on niin hirveästi vielä tekemistä. Et on periaatteessa olemassa tekoälyratkaisuja tai on muita, mutta sitten, että ne käytännössä pystyttäisiin ottamaan oikeaan arkeen laajassa vaikka kiinteistösalkussa käyttöön, niin se vähän tökkii, että me on pilotoitu ylläpidon tietomallien, eli tämmöistä niin kuin visualisointielementtien hyödyntämistä ja muuta, mutta kyllä siinä on aika iso vielä kuilu sillä välillä, että me saadaan se data semmoiseen arkiseen käyttöön ja meillä on trendejä, niin kuin tuossakin todettiin, on pitkän aikavälin ilmiöitä, että me tiedetään aika hyvin, mitä siellä tapahtuu, mutta sitten se, että se, mikä ehkä oman esityksen viesti oli olemassa, että toimii niin kuin ihan hyvin se täyskaasulla ne talot toimii mun mielestä ihan fine, niin kuin ehkä Valtterin esityksen ja meidän omat asiakastyytyväisyysdatakin näyttää, että olosuhteet on varsin hyvät siellä. Et enemmän se riittyy sit siihen, että saadaan sit näitä myös muita asentoja kuin täyskaasuja toteutumaan. Että mä pidän niin kuin suomalaista talotekniikkaa ja toimistotiloja silleen korkealaatuisena. Ja sitten ehkä se on pientä, se niin kuin mikä sitten on tämmöinen näkökulma, että saadaanko me sitten jokaiselle tehtyä yksilöllistä tai muuta ja millä tavalla se saadaan sitten, ehkä se ei ole mahdollista tehdä yksilöllistä, mutta sitten, että pystytään siellä tiloissa luomaan sitten erilaisia vyöhykkeitä, niin kuin tuossa oli toi yksi kysymyskin, että työpsykologinen valinta tai onko se toiminnallinen tai mikä hyvänsä, että ihmiset kun on, niin siellä on niin kuin yksi selkeästi kommunikoitu näkökulmaa siellä, että on erilaisia ehkä sitten tämmöisiä myös
olosuhdevyöhykkeitä on sitten värimaailmalla tai jollain muulla erotettu ja selkeällä viestinnällä, että täällä on vilukissojen osasto, tai en tiedä millä ehkä vähän paremmin brändätä ne nimet, mutta tämmöiset kyllä meillä on todella hyviä elementtejä paljon ja korkealuokkaista taloteknistä osaamista, hyviä tuotteita. Et siinä mielessä me ollaan tosi hyvässä tilanteessa. Mutta sitten tämä vähän niin kuin tuohon uuteen ja kokeilevalle tutkittaviin ratkaisuihinkin nyt kun mikki auki, niin ehkä sitten tämä just, että saadaan käytännönläheisiä niin kuin pieniä askelia sen datan hyödyntämiseen. Ne on, meilläkin ehkä mentiin vähän liian ison kuilun yli, yritettiin hypätä, että saataisiin vaikka se tietomallipohjainen ratkaisu kaikki ne herkkuineen kerralla käyttöön, niin ehkä ala, vaikka ylläpitotoimijat ja muut, ei se nielase tuollaista dataa. Se on aika vielä silleen kuitenkin siinä on pitkä matka siihen, että on semmoiset päätelaitteet vaikka kiinteistöhoitajalla käytössä, että hän niin kuin todella ymmärtää siitä jotain, että se lisää lähinnä hämmennystä se dataset, jos se annetaan liian semmoisena sinne, että se pitäisi enemmänkin muuttua suoraan vaikka selviksi palvelupyynnöiksi tai joskus, että tämmöistä. Kyllä. Moninainen puheenvuoro. Mutta. Joo, toi oli loistava. Kiitoksia paljon. Mites, onko siellä muilla, Valtterilla, tosiaan noihin molempiin pointseihin, eli nykyisistä käytännön ratkaisuista sekä teknologioista ja sitten myös mitä uusia kokeiltavia, tutkittavia ratkaisuja, niin voisiko Valtterilla kommenttia, puheenvuoroa? Mä oon nyt enemmän tutkimuspuolella ja ehkä vähän liikaa kyttään dataa ja kuin mietin innovaatioita, mutta selvää se on, että toi akustiikka minua kiinnostaa ainakin jossain määrin. Ja tässä on ollut näitä äänitasoon liittyviä seurantamittareita. Joo, Henri mainitsi, että tällaisia Helvarilla ehkä olisi. Ja nyt sitten tosiaan tämä yksi teknologia on se tosiaan, että seurataan sitä äänitasoa, missä sitä on paljon tai missä sitä on vähän. Ja sitten jollain smart-teknologialla voidaan nähdä tavallaan, että missä on hiljasta, että voidaan niin kuin välttää tavallaan meluisia alueita toimistoon tultaessa. Sitten tämä jäähdytyspalkkiratkaisu, se on niin kuin, huomattavan yleinen nykyään uusissa toimistoissa, että ei käytä enää sitä virtausjäähdytyspalkkia, josta tulee niin kuin aktiivisesti ilmaa, vaan on niitä paneeleja hirveän paljon. Ja niissä on sitten kuitenkin havaittu, että nehän heikentää sitten taas huoneakustiikkaa, koska ne vie suuren pinta-alan. Että avotoimistoalueella niistä on havaittu, että niistä on haittaa sille huoneakustisen ratkaisulle. Mutta tietenkin niillä sitten voidaan varmaan matalaenergiasyistä ja muista syistä saavuttaa sitten taas toivottuja etuja. Sitähän mä en nyt tässä kritisoi, mutta tuon esiin, että tällainen käytännön havainto on olemassa. Nyt sitten uusia kokeiltavia ratkaisuja. No puhelinkopithan on sellainen, tai nämä meeting bodit, niin nehän on nyt sellainen asia, mikä näyttää tulle jäädäkseen ja niihin liittyen tutkimusta tulisi lisätäkin, että miten ne koetaan työympäristöä parantavana elementtinä. Että onko ne niin kun, tulisiko niitä vielä entisestään enemmän harkita, koska niillähän sit säästetään rakennukseen liittyviä väliseinän rakentamisia, että voidaan tehdä tällaisia liisattavia koppeja, voidaan rakentaa sinne sun tänne tarpeen mukaisesti ja sitten niistä voidaan myöskin luopua aina tarpeen mukaisesti tai vuokralaisen tarpeiden muuttuessa. Ja musta tuntuu, että tämä mobiilityötilaratkaisut, niin niiden tutkiminen ja lisäkehittäminen on varmasti hyödyllinen, koska niissä on sitten se koettu hallinta työympäristöön paranee, kun menee sellaisen sisälle ja myöskin ääniasiat usein sitten ratkeaa siihen. Mutta ei mulla oikeastaan muuta. Jes, kiitoksia Valtteri. No oli mielenkiintoisia näkökulmia. Mennään seuraavaksi Henriin. Löytyykö sulta kommentteja? Pasihan sanoi aikaisemmin tuossa, että usein suositaan on-off-peltejä. Ja nyt taas puhutaan datasta ja kaikesta semmoisesta. Miten me saadaan tämmöinen niin kuin
toimintavarmuus, että meillä on niin edistykselliset älykkäät järjestelmät, joita sitten Pasikin toin esille, että tarvitaan rakennuksiin. Eli sun näkökulmasta, miten tavallaan saadaan hyviä ratkaisuja ja mitä uusia asioita pitäisi kokeilla? Niin kyllä se yksi, mitä Pasi tosiaan sanoi myös, että tavallaan näiden, kutsuuko niitä nyt siiloiksi, sitten talotekniikan siilojen välinen yhteistyö, että yhdistetään dataa ja keskustellaan toistemme kanssa, ja se on ehkä semmoinen iso asia, että miten hyödynnetään sitä dataa, mitä on olemassa, koska dataa jo on. Ja kyllä, sitä on jo paljon ja sitä tulee koko ajan lisää, koska toisaalta sitten taas niin kuin teknologian mielessä mä luulen, että nimenomaan tämä datan liikkuvuus edelleen ja sitten ehkä tämä sensorointi kasvaa, siihen tulee uusia piirteitä, uusia teknologioita ja sieltä tulee taas sitten se, mitä tosin Pasi sanoi myös, tämä personoinnin vaade, että siihen lisäisin semmoisen niin kuin käytännön, tai sanotaan, että ainakin tutkittava ratkaisu, että miten se personointi saadaan niin automaattiseksi ja toisaalta sitten, että miten hanskataan esimerkiksi nämä GDPR-yksityisyyshaasteet siellä, että itse esimerkiksi valaistuksen ohjauksen osalta olen aina sitä mieltä, että jos joku joutuu painamaan sitä meidän paneelia, niin jotain on jo mennyt pieleen, eli se on tavallaan virheilmoitus, että olosuhteet eivät vastaa sitä, mitä juuri silloin tarvisi. Ja tavallaan se on kaikessa toimisto-olosuhteissa, että jos joutuu tavallaan itse personoimaan ja keskittymään siihen, että muuttaa tilaa, niin silloinhan se ei ole optimaalinen se tila juuri sillä hetkellä. Että se on vähän niin kuin, että mikä ennen, että miten saadaan niin kuin automaattisesti personoitua tila henkilöille sopivaksi ja toimintoihin sopivaksi, jolloin itse asiassa siihen tilaan ei tarvitse enää kiinnittää huomiota. Kiitoksia. Toi on oikein hyvä ajatus tähän. Otetaan seuraavaksi sitten yleisöltä tulleita kommentteja ja kysymyksiä. Eli meillä on nyt tällä hetkellä 6 kappaletta niitä, onko tässä osa nyt Mervi Aholan näitä yleisiä kommentteja. Sitten täällä on yksi kysymys, mikä liittyy, mihin varmaan aikaisemmin viitattiinkin, tämmöinen aika monitehoinen. Eli talotekniset ratkaisut monitilatoimistossa eivät varmaan ole käyttäjän näkökulmasta ongelmia, vaan haaste, eivätkä syy alentuneeseen käyttöasteeseen. Näkökulma oli otsikon mukaisesti kiinteistön omistajan näkökulma. Esityksessä mainittiin, että työpisteen valinta on toiminnallinen. Se on varmaan sitäkin, mutta uskallan haastattaa toteamalla, että se on yleisesti työpsykologinen valinta. Eli tämä oli varmaan Pasi sun esityksen aikana. Oliko tähän jotain ajatusta, se varsinaista kysymystä nyt varsinaisesti ole, mutta että näin. Joo, mä tuossa äsken taisin vähän vastailinkin tähän tuossa omassa puheenvuorossani, että en nyt tietysti tätä termiä nyt sinällään ehkä miettinyt hirveästi, se pointti oli, niin kuin, että onko se psykologinen vai toiminnallinen, vaan pointti oli ehkä enemmän, että se on muu kuin talotekninen, eli olosuhdeperusteinen, että siellä on kilpailevia tekijöitä, millä se ympäristö sitten valitaan, ja ehkä tähän vähän niin kuin tähän samaan voisi sanoa tuohon personointiin, mitä Henri otti esille, että mä itse olin esimerkiksi semmoisen Jyman Thermal Model-hankkeessa aikanaan, jossa Tuomalan Pekka VTT:ltä oli se varsinainen idea-nikkari siinä ja veturi, ja varmaan vieläkin sen jälkihaikuja on olemassa, niin silloin ajateltiin, että jos ihmiset haluaisivat esimerkiksi vapaaehtoisesti luovuttaa tämmöisiä niin kuin lihasmassa tietojansa, tuntuu vähän hassulle ehkä, jos ei ole asiaa perehtynyt, että semmoisia tarvitsisi luovuttaa, mutta kuitenkin tämmöisiä tietoja, joilla pystyttäisiin niin, että se personoituisi automaattisesti se ympäristö. Että semmoistakin jumppaa on tehty jo aikoja sitten kanssa, täällä ollaan oltu mukana, että kyllä siinä niin kuin hyviä alkuja monessa on, ja sitten se ehkä se, mitä sanoin aikaisemminkin, että just ne tulee sitten tähän arkeen, niin että sitä näillä tilaisuuksilla, tällä keskustelulla ja tällä yhteistyöllä, mitä tehdään ulkopuolella, niin pyritään se edistämään. Että se ehkä olisi tuossakin, että tuommoisessa työympäristössä, niin sitten kun se valitsee sit psykologisesti tai toiminnallisesti tai mistä hyvänsä syystä, siinä missä kaveri sattuu istuu tai mikä tahansa syy on, mistä se vapaan paikan löytää, niin se sitten
tuntisi jotenkin niitä ihmisiä ja niiden ominaisuuksia, joita siellä paikalla on, niin tämmöistäkin on toki testattu. Että Personasilla on käsittääkseni tyytyväisyyteen tilastollista merkitystä tai tutkimuksellisesti todistettua merkitystä, että jos on mahdollisuus vaikuttaa olosuhteisiinsa, niin silloin yleensä tyytyväisyys paranee, että hän tietysti vanha oppi. Ja se, että sitä itse kääntelee jotain paneeleita, niin mä olen täsmälleen samaa mieltä, että niitä ei pitäisi kyllä oppimattoman laskea painille ollenkaan. Että kyllä meidän pitäisi pystyä ratkaisemaan asia niin, että ne rakennus havainnoi sen ympäristön ja sen vaatimukset ja pystyy niin kuin mukautumaan riittävällä tasolla sit siihen, mitä tapahtuu ja mitä säässä ja ulkoisissa olosuhteissa tapahtuu. Et automaatio kai sananakin tarkoittaa jo sitä, että siitä on kai tehty ihan kunnollisia tutkimuksiakin, että tuommoisen huonesäätimen käyttöliittymää ei pysty oppimattomalle tai lähes kenellekään sitä ei pysty niin kuin opettamaan. Niin sitä vastaan ei kannata oikeastaan edes taistella, että pitää tehdä jotain muita ratkaisuja. Ok, kiitoksia tästä kommentista. Sitten meillä on täällä kysymys vielä liittyen Valtteri-esitykseen. Case Martela. Kysyttiin tyytyväisyyttä vanhan kautta uuden työpaikan, kysyttiinkö tyytyväisyyttä vanhan kautta uuden työpaikan sijaintiin. Eli siellä on tämmöisiä muita asioita, mitkä liittyy työtyytyväisyyteen, joilla saattaa olla vaikutusta näihin. Niin voitko Valtteri kommentoida tähän liittyen? Eli kysymys oli, että kysymmekö muita asioita, tätä tyytyväisyyttä siihen sijaintiin? Niin, koska sitten tavallaan jos tähdätään siihen, että testattiin kokonaistyytyväisyyttä vanha versus uusi toimipiste, niin oliko siellä esimerkiksi sijaintiin liittyviä asioita, jotka olisi saattanut vaikuttaa tähän kokonaistyytyväisyyteen, jotka on niin kuin mukana siinä tavalla epävarmuustekijänä, jos halutaan katsoa näitä. Meidän kysely oli valtavan pitkä ja me kysyttiin paljon muitakin asioita, muun muassa siivouspalvelua kysyttiin ja kaiken näköistä tällaista, mutta onko se toimitilan sijainti, niin sitä ei kysytty. Eikä myöskään tyytyväisyyttä parkkimahdollisuuksia ja tällaisia, että ne me jätettiin pois, koska meidän fokus oli kuitenkin siinä sisäympäristössä. Kyllä, joo. No kyllä, mutta se on tavallaan sitten niin kuin mahdollisena rajoituksena, jos siinä on tämä näkökulma vaikuttanut, mutta tosiaankin sinälläänkin varmaan se tuli niiden kysymysten kautta, se mikä oli teillä fokuksena siinä. Joo. Kiitoksia. Täällä on vielä pari samalta henkilöltä olevia, eli toinen niistä on ilmeisestikin kysymys enemmän ja toinen on kommentti. Täällä on ainakin yksi, mikä liittyy ilmeisestikin Valtterin esitykseen. Tämä ensimmäinen yksityisten ja julkisten organisaatioiden välillä on ilmeisesti suurehkoja eroja. Ainakin tuo Martela vs. Turun Kela tässä tätä hypoteesia osataan vahvistaa. Osittain se liittyy työn ja käsiteltävien asioiden luonteeseen. TTL on aihetta myös tutkinut, mutta heilläkään ei ole tutkimustuloksia covidin jälkeisestä ajasta. Eli ilmeisesti tässä ei ole kysymystä, vai tuliko tähän, Valtteri, sulle kommenttia? Tämä seuraavakin liittyy samaan, että selvitettiinkö Martelan osalta myös käyttöasteen muutosta? Joo, mä olen pahoillani, että tähän en ole liittänyt näitä käyttöastetietoja mukaan. Tätä webinaaria valmisteltiin hyvin kevyellä liekillä, mutta selvä asia on, että tuolla julkisorganisaatiossa tässä Turun Kelassa niin se käyttöaste tippui huomattavasti, niin kuin mä sanoinkin jo. Ja sitten taas Martelalla se muutos ei ollut niin suurta, koska siellä oli tätä etätyöskentelyä tehty jo paljon aikaisemminkin. Mutta tämä aineisto on kaikki covidin jälkeiseltä ajalta.
Ja meidän on mahdollista tätä puolta nyt sit syventää tässä, jos se on mielenkiintoista, niin jatkossa. Tyhjillään ne toimistot ei tänä päivänä ole, mutta tuossa 2021, kun tehtiin joitakin vaiheita, niin silloinhan oli tilanteita, jolloin ei päästy edes oikeastaan tutkimuksia tekemään, kun ei saanut vierailla niissä tiloissa ketään. Tässä oli tämmöisiä poikkeusaikoja, jotka vähän hämärtää tätä meidänkin tutkimusta. Kiitoksia tuosta. Muita kysymyksiä meillä ei ole tässä vaiheessa, ja kellokin on itse asiassa 10.31, eli tässä vaiheessa siirrytään viimeiselle kalvolle, joka on kiitos kalvo, eli erityiskiitos meidän puhujille tulosta tähän Finnvacin webinaariin ja samoin osallistujille. Toivotetaan kaikille hyvää päivänjatkoa. Kiitoksia.